Mennään vaan. Joo. 200 silta täys. 7, hae lyhyt vasen eri plus. 5. Pikkunuppu vasen laita, oikee eri. Jatkuu. Nuppu keskeltä. Täys. 5. Vasen eri plus. 7. Oikee eri pitkä. Lopussa yli ja 2 osaa. Oikee eri pitkä. Lopussa yli 2 osaa. 5. Vasen eri plus. 5. Nyppy keskeltä täys. 3. Nyppy keskeltä täys. 5. Jarru, pikkunuppu, oikee eri miinus. 5. Nousee. Vasen eri sisältä ja hyppää. 5. Nyppy keskeltä täys. 5. Vasen eri plus tarkka tippu. 5. Oikee täys yli. 7. Pikkunuppu täys. 100. Jarru, lyhyt vasen eri miinus. Nyppy keskeltä täys. 7. Vasen nopee plus. 5. Jarru, oikee nopee, kirraa nopee minkaksi ja laskee. Ja 5. Maali.